Tästä on aika loppuun tiloa. Monestako tää on poikki? No niin. Use the forward B. Pelkkä penkiä hävä. Tuo oli Clyde Kanselkaa. Ai, ei saa etenkään vartikaa. Ui sinne tuolta. Ehkä ihan mitä teki ajatellen. No on millä mällä tää. Tök tök tök. Ehkä vähän. Apua kävee. Olisiko meta vähän niinku oikeesti top tire? Silleen. On siinä paljon. Mut meta on oikeesti top tire. Vaikka sillä ei oo tappoista, niin se on ihan älyttömän hyvä. Ja on sillä se ylöspäin B, mut... Mut on, no niin. Se on semmonen kombomasina, ettei oo tosi. Ei! Ja Brawlissa on ne kombot ihan älyttömän tärkeitä, jos pystyy. Samaa. Mitä? Samaa. Häh? Mitä? Mä en oota. Dragonin palaset semmosessa matsissa, missä ei esii niitä. Lol. Miten? Tappomussia käyksi ihan reilusti. Jos te ootte vaan unohtanut ne päälle. Jeeeeee. Hui, kompo! No niin, tapappa se, Pepi. Niin. Onneksi niin markkinaiset. Kato, käytä alaspäin, se on kova riippu. Tuo sattuu ja se ei oo edes kiaska. Niin. Kam.